No niin. Hei, lämpimästi tervetuloa, mitä muutakaan voi toivottaa näin toisena päivänä tammikuuta vuonna 2024, kun ulkomittari osoittaa reippaasti yli 20 miinusastetta eri puolilla Suomea. Tämä webinaari käsittelee kysymystä, mitä on tekoälylukutaito. Minä olen Anne Rongas Otavialta nettilukiosta ja meillä on Opetushallituksen rahoittama AIRUT-hanke, jossa me tutkaillaan sitä, miten tekoälyä voisi hyödyntää oppimisen, opiskelun, ohjaamisen ja opettamisen tukena lukiossa ja toisaalta miten sitten tekoäly mahdollisesti myöskin muuttaa sitä dynamiikkaa, miten lukiossa osaamista otetaan haltuun. Meillä on tänään vieraana Jukka Lehtoranta. Kerrot, Jukka, varmaan sitten vähän lisää omasta taustastasi. Tämä suora webinaarilähetys tallennetaan, jotta sitten tämän aiheen äärelle pääsette myöskin te, jotka sitten ette tähän live-tilanteeseen päässeet. Ja voitte osallistua myöskin aiheen pohdintaan. Facebookista löytyy ryhmä tekoälyoppimisen tukena. Siellä on jo lähemmäs 17 000 oppimisesta, opetuksesta, opiskelusta, ohjaamisesta kiinnostunutta ihmistä liittynyt linjoille. Ja sitten eri muodoissa, eri verkostoissa myöskin kohdataan tämän aiheen äärelle. Eletään vasta tekoälymurroksen alkuvaiheita, joten tässä riittää ihmettelemistä pitkäksi aikaa. Mutta nyt annan puheenvuoron ja myöskin näytön jakamisen vuoron, Jukka, sinulle. Nyt te, jotka olette täällä linjoilla, niin tuonne chattiin voi laittaa kysymyksiä esityksen aikana ja sitten esityksen päätyttyä lopetetaan tallennus, niin sitten voi myöskin vapaasti keskustella. Ole hyvä, Jukka. Kiitoksia, Anne, ja mukavaa, että teitä on näin moni tullut tähän jo tällä hetkellä kuuntelemaan ja runsaasti lisää sitten tallenteen kautta. Elikkä meillä aiheena tänään tekoälylukutaito ja mitä se tekoälylukutaito sana oikein tarkoittaa. Minä olen Jukka Lehtoranta, taustaltani luokanopettaja ja tietotekniikan aineenopettaja. Viimeiset vuodet ollut tällainen kiertävä täydennyskouluttaja, mennyt ristiin rastiin ympäri Suomea ja paljon verkossa pitänyt aika paljon nimenomaan tekoälyaiheisia koulutuksia. Ja lisäksi sitten teen jatko-opintoja tuonne Itä-Suomen yliopistoon. Ja nyt lähdetään liikenteeseen ei kysymyksestä, että mitä tekoälylukutaito on, vaan kysymyksestä, että mitä se tekoäly oikein on. Ja jos katsotaan mediaa, jos kuunnellaan keskusteluja opehuoneessa, seurataan erilaisia somefoorumeja, niin aika usein kysymys siihen, että mitä tekoäly on, niin on joko sitä, että se on tämmöistä mediaa generoivia palveluita, kuten tässä tekoälyn tekemä kuva avaruusaluksesta, tai sitten se on vielä kuviakin isomman huomion saanutta näitä erilaisia tekstiä tuottavia tekstitekoälyjä. Eli tällä hetkellä yleisessä keskustelussa aika vahvasti on sellainen vivahde, että tekoäly on tekstiä tai mediaa generoivia palveluita. Ja se on mun mielestä aika iso ongelma. Se on aika iso ongelma sen takia, että se sulkee hirvittävän paljon asioita keskustelun ulkopuolelle. Ja se on varsinkin ongelma siinä kohtaa, kun rupeaa entistä enemmän näkymään tällaisia erilaisia organisaatiosuosituksia, toimintaa ohjaavia linjauksia, joissa tekoäly käsitetään synonyymiksi sille, mitä nämä generatiiviset tekoälyt tekevät. Eli elämme ikään kuin jonkinlaisessa kuplassa tällä hetkellä,
Kuplassa, jossa tekoäly nähdään synonyyminä generatiivisille tekoälyille. Ja minun rooli on ehkä olla tällainen kuplan puhko ja pyrin aina tuomaan tätä laajempaa näkökulmaa näihin tekoälykeskusteluihin, tekoälykoulutuksiin, jotta saavutettaisiin entistä enemmän ymmärrystä siitä, että mitä kaikkea se tekoäly oikeasti on ja millä tavoin se vaikuttaa ja ennen kaikkea millä tavalla meidän pitäisi koulutuksen opetuksessa käsitellä tätä tekoälyä. Ehkä tämä tekoälykeskustelu tällä hetkellä hieman muistuttaa minua tällaisesta Don't Look Up-nimisestä elokuvasta, joka on komedian keinoin käsitteli ilmastonmuutoksen kieltämistä, niin tekoälyn suhteen vähän pienemmässä mittakaavassa käy, että keskitytään yhteen hyvin näkyvään osa-alueeseen toki, mutta jätetään se koko laaja kokonaisuus huomioimatta. Mun mielestä oikeasti tekoäly on asia, joka vaikuttaa kaikkeen digitaalisuuteen. Meillä on paljon erilaisia asiantuntijapuheenvuoroja siitä, että miten tekoäly on mullistava muutos, joka hirvittävän nopeasti vaikuttaa kaikkeen. Itse edustan tässä ehkä vähän konservatiivisempaa näkökulmaa. Ajattelen, että tekoäly on ollut ja tulee olemaan todella suuri muutos, mutta ei se välttämättä ole kauhean sellainen salaman nopeasti tapahtuva. Kyllä se varmasti useamman vuoden ottaa ennen kuin se on kunnolla vaikkapa koulutuksen käytäntöjä ravistellut tai näkyy sellaisena läpileikkaavana muutoksena yhteiskunnassa. Mutta joka tapauksessa se on iso muutos, josta voidaan keskustella, että kuinka nopeasti se tulee. Ja mitä se tekoäly sitten oikeasti on näiden tekstitekoälyjen, kuvatekoälyjen suhteen, niin me tiedetään, että tekoälyalgoritmit vaikuttaa kaikkeen, mitä me digitaalisesti kulutetaan, vaikuttaa tilanteisiin, jossa vaikkapa tässä ollaan hienossa pankissa ja odotetaan ehkä jotakin lainaneuvottelutulosta tai vaikkapa jossakin pörssissä, missä odotetaan jonkun uuden koron julkistamista tai jotakin muuta. Eli tekoäly on siellä taustalla vaikuttamassa meidän elämään. Itse voisin sanoa tällaisen elävän esimerkin omasta elämästä, että tekoäly vaikuttaa entistä enemmän, niin muun muassa tämän vuoden alusta tuli pakolliseksi niin uusissa autoissa tämmöisiä tekoälyä hyödyntäviä, itsestään jarruttavia ominaisuuksia ja kaistalla pysymisavustimia ja kaikenlaisia tällaisia. Ja itse olen viime vuodet kamppailut näiden ominaisuuksien kanssa. Tässä on kuvakaappaus minun kotini lähistöllä, jossa menee tämmöinen 60 nopeuksinen tie, ja tuosta kuvasta ei näy, mutta siinä on jonkin verran ylämäkeä, joka lievästi kaartaa tuonne vasemmalle. Ja minun autoni on päättänyt vakaasti, että joka ikinen kerta tämän sillan kohdalla, niin se tulkitsee tuon sillan tai siltatolpan tai jonkun niin äkilliseksi esteeksi, jonka kohdalla pitää jarruttaa tai ainakin varoittaa siitä, että nyt pitäisi jarrutella. Ja olen yrittänyt keksiä keinoja kiertää tätä tekoälyn tunnistamaa siltaa, että miten ihmeessä minä saan sen niin reagoimaan niin, että se ei jarruttaisi joka ikinen kerta tuon saman sillan kohdalla. Mutta en keksinyt ja turvauduin miehiseen keinoin ja vaihdoin autoa. Ja uusi auto ei ainakaan vielä ole sitä tuossa kohtaa ruvennut jarruttelemaan. Tai toinen esimerkki siitä, että meillä jos vähän aikaa kotona pesukone ja ostettiin uusi pesukone tilalle käytettynä totta kai, mutta tämä käytetty kone, niin siinä olikin kyljessä tarra, että tämä hyödyntää tekoälyä laskeessaan pesuohjelmia ja se aiheuttaa meidän arkeen mielenkiintoisia tilanteita, kun laitetaan sama pesuohjelma ja se arvotaan niin tunnin ja 4,5 tunnin välillä aina, kuinka pitkä se pesuohjelma on. Eli meidän on entistä vaikeampia löytää meidän ympäröivästä teknologisesta todellisuudesta asioita, jotka ei jollakin tavalla hyödyntäisi tekoälyä. Ja meillä entistä enemmän tulee kysymyksiä, että miten mä nyt toimisin, miten minä voisin nyt ymmärtää, hyödyntää näitä tekoälyominaisuuksia itseni kannalta mahdollisimman mielekkäällä tavalla. No, tässä vielä yksi hyvin tuore esimerkki, niin miten tekoäly pikkuhiljaa menee tänne fyysiseen maailmaan entistä enemmän. Laitan tämmöisen lyhyen Kyberrunner-nimisen laitteen niin esittelyvideon, niin vilkaistaanpa se. Artificial intelligence has achieved incredible feats, beating people at chess, Go, and a variety of video games.
But what about the physical world? Enter the Labyrinth game, an inexpensive, popular real-world game with millions sold worldwide. It demands fine motor skills, spatial reasoning, and a lot of practice. Here are 4 different persons tackling the maze after 6 hours of practice. But what is really possible with only 6 hours of practice? Meet Cyberrunner, an AI robot. It is equipped with 2 motors, its hands, a camera, its eyes, and a computer, its brain, that allow it to play the game just as a person would. Cyberrunner learns through experience, using recent advancements in an AI technique called model-based reinforcement learning. Just like a person, Cyberrunner practices navigating the maze and continually improves its understanding of the game and optimizes its strategy and behavior. After practicing for 6 hours, Cyberrunner is able to complete the maze faster than any previously recorded time. Interestingly, during the learning process, Cyberrunner naturally discovered shortcuts. It found ways to cheat by skipping certain parts of the maze. We had to step in and explicitly instruct it not to take any of those shortcuts. The world of AI isn't just about code. It's also about mastering physical challenges too. Yes! Just like Cyberrunner, mastering the maze. We want to make the magic of AI accessible to everyone. Cyberrunner. Eli siinä labyrinttipeli, johon itse ainakin nuoruudessa kehitin viha- ja rakkaussuhteen, kun se oli tolkuttoman vaikea ja tolkuttoman koukuttava, niin tekoäly 6 tunnissa oppi ratkaisemaan sen nopeammin kuin kukaan ihminen. Ja myös siinä sanottiin, että onnistui luontaisesti kehittämään tämmöisiä oikoteitä ikään kuin huijaamaan, jolloin ihmisen piti muuttaa sitä ohjelmointia kautta ohjeistusta sille tekoälylle, jotta se noudatti tuota rataa ja opetteli sen menemään. Mutta tämä yhtenä osoituksena siitä, että me edelleen kuullaan sellaisia lauseita, että tekoäly ei pysty tähän, ei kykene tähän ja varmaan tähän se ei pysty fyysisessä maailmassa. Ja koko ajan yksitellen ne lauseet osoittautuvat merkityksettömiksi ja teknologia, tekoäly yllättää meidät ja ihminen pystyy kehittämään tekoälyä hyödyntävän ratkaisun, joka ratkaisee sen haasteen. Ja jos ajatellaan, että missä me mennään tämän tekoälyn kehityksen suhteen, niin tässä on tällainen yleistekoälyn 0–5 tasot, missä 0 taso on, että ei ole tekoälyä hyödynnä ollenkaan palvelu, ja 5 on palvelu tai taso, jossa niin kaikki maailman ihmiset ovat huonompia kuin tämä tekoälypalvelu. Ja jos katsotaan tätä keskimmäistä saraketta, niin me ollaan tällaisessa tietyssä kapeissa tehtäväalueissa, kuten vaikka tämä labyrintin ratkaiseminen, niin ihminen on jo hyvin monella osa-alueella, niin kaikki maailman ihmiset ovat huonompia kuin se tiettyyn tehtävään kehitetty tekoälypalvelu. Kuten vaikka täällä on shakkisimulaattori ja erilaisia alfapelin simulaattoreita niin edespäin. Mutta sitten jos katsotaan tätä toista reunaa, tätä mikä nyt on viime aikoina ollut puheissa, niin tällä hetkellä nämä yleistekoälyt ovat ykköstasolla. Eli sellaisella tasolla, että ollaan suht samassa tasossa kuin ei-taitava, ei-asiantunteva ihminen. Ja kukaan ei tällä hetkellä tiedä, että missä kohtaa ollaan vaikkapa tässä, päästään level 2, jossa ollaan noin 50% asiantuntijoiden taitotasosta ja saavutetaan. Saati missä kohtaa päästään 3., 4., 5. tasolle ja päästääkö ja miten se tulee vaikuttamaan. Eli tämä tekoälylukutaito, jota nyt käsitellään, niin ajattelen, että sen merkitys tulee entistä enemmän korostumaan, mitä pidemmälle mennään näissä portailla. Ja ei tiedetä, että ollaanko me vaikka 3. portailla 5 vai 20 vai 50 vuoden päästä, mutta varmasti kehitys siihen suuntaan on menossa. No, mitä tekoälylukutaito on, niin kysymykseen voitaisiin vastata tällä tavalla, että se on taitokokoelma, joiden avulla me pystytään kriittisesti tarkastelemaan tekoälyä. On se sitten niitä kysymyksiä, että miksi autoni jarruttaa aina tässä kohtaa, tai miksi pesukoneeni arpoo aina hirvittävän pitkiä pesuohjelmia, vaikka kone on vaan puolillaan.
Tai on se sitten sitä, että miten meidän pitäisi kirjoittaa kehotteita tekstitekoälylle. Voidaanko me jotenkin hyödyntää näitä somealgoritmeja, opettaa ne haluamallamme tavoilla. Ja miten me voidaan työssä ja viestinnässä hyödyntää tekoälyä. Niin se on oikeastaan se tekoälylukutaidon avain. Eli taitoja, joiden avulla opimme pärjäämään, toimimaan ja käyttämään järkevästi tekoälyä hyödyntäviä palveluita. Ottamatta kantaa, että onko se nyt tekstitekoäly vai onko se nyt jonkinlainen tekoälyalgoritmi taustalla. Ja sitten meillä on monenlaisia erilaisia luokitelmia siihen, että no mitkä ne tekoälylukutaidon osa-alueet on, mitkä ne tarkat kysymykset on. Tässä on esimerkiksi yksi tällainen hyvin suosittu 17 kysymyksen listaus siitä, että ajatellaan, että jos näihin 17 kysymykseen pystyt jollakin tasolla vastaamaan tai ainakin olet pohtinut niitä, niin silloin olet aika kattavasti miettinyt tekoälylukutaitoa. Huomaat ehkä, että nämä on vähän ongelmallisia. Että tässä on monia kysymyksiä, mitkä on hirvittävän laajoja, kuten vaikka, että mitä on älykkyys tai millaisia eettisiä ulottuvuuksia asiaan liittyy. Ja nämä on myös sellaisia kysymyksiä, että nämä vaatii aika paljon perehtymistä, jotta pystyt ajattelemaan, että mitä kaikkia osa-alueita tähän liittyy, mitä tässä pitäisi huomioida. Jos minun pitäisi nyt laittaa kaikki koneet kiinni ja kirjoittaa paperille nämä 17 kysymystä ja laittaa sinne listaan alle, että miten minä lähtisin näitä vaikka lukiossa käsittelemään opiskelijoiden kanssa, niin ei se välttämättä olisi kovin pitkä listaus. Ei mulla riitä niin kuin oma asiantuntemus kaikkiin näihin sille hyvin kattavasti miettimään, että miten tätä nyt kannattaisi käsitellä. Ja sitten jos ajattelee, että ei asiaa perehtynyt, niin vaikkapa se, että kysymys, että miten datan oikeellisuutta arvioidaan tai millaista on tulevaisuuden tekoäly, niin niitä voit pohtia, keskustella, mutta ei se välttämättä ole kovin helppo lähteä liikenteeseen pelkästään tuon yhden kysymyksen avulla. Niin sen takia me kutsunkin tätä tämmöiseksi ylhäältä alas näkökulmaksi, missä lähdetään isoista konsepteista, isoista käsitteistä ja ei anneta hirvittävästi eväitä semmoiseen käytännölliseen tekemiseen. Mutta tänään antaa hyvän yleisymmärryksen siitä, että se tekoälylukutaito on 3 osa-aluetta. Voidaan tiivistää 3 yläotsikkoon. Se on sitä, että ymmärretään, miten se teknologia toimii. Se on sitä, että osataan käyttää, hyödyntää niitä tekoälypalveluita oikeasti. Ja sitten se on tämä eettinen pohdinta, että onko se nyt kärjistettynä esimerkkinä eettistä, että minä vaikkapa huijaan tätä tekoälyalgoritmia jollakin tavalla. Onko se niin eettistä, onko se ei vain järkevää käytännön osaamista, että minä vaikka tiedän, millä tavalla jotkut luottokorttialgoritmit toimivat, jotta minä voin hyödyntää niitä ja tämän kaltaisia asioita. Vaikkapa tästä käytännön osaamisesta minulla kertoo yksi tuttu, joka tekee paljon tämmöisiä kaukomatkoja hyvin eksoottisiin lomakohteisiin ja hänellä on välillä ollut maksuliikenteen kanssa ongelmia ja se ongelma on se, että kun hän käyttää pankkikorttia Suomessa omassa kotipaikkakunnallaan K-kaupassa vaikkapa ja seuraava kerran vuorokauden päästä pankkikorttia käytetään jossakin Kolumbiassa tai jossakin muussa, niin voitte arvata, miten nuo tekoälyalgoritmit, suojausalgoritmit siellä reagoi. Et nehän reagoi niin, että kortin tiedot on varastettu, kun se yhtäkkiä käytetään toisella puolen maapalloa. Ja sitten hän on kehitellyt tällaisia erilaisia menetelmiä, miten hän pyrkii välttämään sitä, että ne algoritmit ei sitä korttia sulje, kun hän menee johonkin eksoottiseen kohteeseen. Ja ne menetelmät on tällaisia, että hän pyrkii tekemään pieniä ostoksia matkan varrella ja aina lentokentällä pitää ostaa jotakin. Ja se on auttanut häntä välttämään näitä maksuongelmia. Mutta tätä kaikkea on tekoälylukutaito. Nämä 3 otsikkoa tiivistää sen, mistä tässä ilmiössä aiheesta on kyse. No sitten jos ajatellaan tämmöistä käytännönläheisempää lähestymistapaa, otetaan tämmöinen hyvin kuuluisa Bloomin taksonomia ja lähdetään katsomaan näitä 6 osa-aluetta tässä tekoälykontekstissa, niin tekoälylukutaidossa yksi kantava ajatus on se, että arvioiminen ja luominen
nämä Bloomin taksonomian vaikeimmat tasot on sellaisia, mitä aika vähän käsitellään tekoälyyn liittyvässä opetuksessa, tekoälyyn liittyvässä tutustuttamisessa. Ja ne on myös sellaisia, jotka ovat hirvittävän tärkeitä tämän lukutaidon näkökulmasta. Eli oikeastaan tämä tekoälylukutaidon hyödyntämisen opetuksessa, omassa oppimisessa voisi kiteyttää siihen, että enemmän luomista, enemmän tällaista arviointia, toiminnan pohtivuutta, niin sitä kautta pääsee paremmin kiinni siihen teknologiseen ymmärtämiseen, käytännön hyödyntämiseen, eettisiin puoliin. Jos ajatellaan sitä, että me vain vaikka käytetään pelkästään tekstitekoälyä, on se sitten Copilot, ChatGPT, joku muu, niin no, me voidaan jonkin verran tehdä siinä sitä arviointia, näitä ylempiä analysointia. Se on vähän vaikeaa, kun siellä vähän se laatu vaihtelee. Mutta luominen esimerkiksi, niin luoppa tyhjästä tekstitekoäly, niin se ei ole ihan helppoa. Mutta sitten taas monessa muussa tämmöisissä, vaikka miten ne äskeisellä videolla nähty oppiminen, opettaminen tapahtuu, niin tämän kaltaisia juttuja on vähän helpompi kokeilla erilaisten palvelujen avulla. No, jos ajatellaan vielä tätä tekoälylukutaitoa ja otetaan ehkä pikkusen kriittinen näkökulma siihen, niin sehän on viime vuosina ollut tällainen, lukutaito on ollut aikamoinen trendaava sana, varsinkin suomalaiskeskustelussa, myös Euroopan tasolla. Meillä on loputon määrä erilaisia lukutaitoja. Informaatiolukutaito, datalukutaito, kriittinen lukutaito, medialukutaito ja ihan kaikkea mahdollista. Ja niitä on kirjattu myös näihin EUn kompetenssikuvauksiin, esimerkiksi informaatio- ja datalukutaito. Ja ehkä me itse ajattelen, että miksi me tarvitsee puhua tekoälylukutaidosta, miksi pitää puhua informaatiolukutaidosta, eikö me voi vaan puhua lukutaidosta? No sitten toinen, mikä tähän lukutaitoon liittyy, myös semmoinen, mikä näkyy vaikka suomalaisissa, meillä on erilaisia lukutaidon kehittämisohjelmia ja tämän kaltaisia juttuja, niin se kirjoitustaito, semmoinen itse luominen, niin on aika vähässä roolissa siellä. Ja se on myös se, mikä mun mielestä on yksi semmoinen suuri kritiikki tätä tekoälylukutaito-käsitettä kohtaa, on se, että siinä syntyy helposti kuva siitä, että olet vain passiivinen lukija, ettei sitä tämän taksonomian ylintä luomistasoa ollenkaan. No sitten jos ajatellaan, onko meillä jotakin vaihtoehtoja tälle tekoälylukutaidolle, niin monet tutkijat Suomessakin on ruvennut entistä enemmän puhumaan toimijuudesta. On heitetty ilmoille ajatus, että tekoälytoimijuus on ehkä parempi ja laajempi käsite kuin tekoälylukutaito. Ja nyt hienosti kaivan itselleni kuoppaa tämän webinaarin otsikon osalta, kun sanon, että toimijuus on parempi kuin lukutaito. Mutta antakaa mun perustella vähän lisää. Eli ajattelen niin, että tekoälytoimijuus sisältää tämän tekoälylukutaidon osa-alueen, mutta se entistä enemmän sen passiivisen toimijuuden sijaan korostaa semmoista aktiivista toimijuutta. Sitä, että minä voin tehdä päätöksiä. Minulla on kyky tehdä päätöksiä, jotka vaikuttaa vaikka siihen digitodellisuuteen, joka mulle on. Et se ei ole jotain minun hallitsematonta, vaan minä voin pienissä määrin, pienin askelin vaikuttaa siihen. Ja tässä on myös se tekoälytoimijuus, niin siinä ajatellaan, että se korostaa tätä eettistä puolta ja tämmöistä hallintaa ja vaikuttamispuolta enemmän kuin pelkästään sitä kuluttamista. Kommentoikaa chattiin, että aiheuttaako tämä teissä jonkinlaista resonointia. Onko toimijuus teistä parempi käsite kuin lukutaito? Mutta sitten näen tässä myös ongelman se, että toimijuutta on paljon tutkittu, kehittäjätoimijuutta, tämän kaltaisia asioita. Mutta sitten tämä tekoälytoimijuus, niin me nähdään vasta vuosien päästä, että kuinka paljon siihen saadaan sitten tutkimuspohjaa, kuinka hyvin se käsite lähtee menemään. Tällä hetkellä tekoälylukutaito on enemmän sellainen valtavirtainen käsite. Siihen löytyy enemmän materiaalia ja tutkimusta ja varmasti tulee tulevina vuosina liittymään. Mutta ehkä kaikessa tässä tiivistelmänä se, että kun ajattelet tekoälylukutaitoa, kun ehkä omasta toimestasi käsin edistät sen käyttämistä, niin muista se aktiivinen toimijuus. Muista se, että lukutaitoakin voit
ajatella kirjoitustaitona myös. Voit ajatella sen kautta, että itse pystyt vaikuttamaan asioihin. Ja oikeastaan nämä seuraavat kohdat, tällaiset tekoälylukutaidon osa-alueet, niin nämä toimii kumpikin niin myös tästä toimijuuden näkökulmasta. Ne ei missään tapauksessa ole toisiaan poissulkevia. Toimijuus on vähän laajempi pallo, jonka sisällä se lukutaito on. Jos ajatellaan näitä osa-alueita, kysymyksiä, mitä siinä alun listauksessa näki, niin muutamia nostoja, mitkä on mun mielestä äärimmäisen hyviä. Kysymys, että mikä on tekoäly? Jos me nyt tehtäisiin Suomessa jonkinlainen laaja kyselytutkimus, tai te tekisitte vaikka kaikissa omissa organisaatioissanne tällaisen jonkinlaisen yksinkertaisen mittauksen siitä, että onko tämä tekoälyä, käyttääkö tämä palvelu tekoälyä, onko tämä ominaisuus tekoälyominaisuus, jotakin tämän kaltaisia konkreettisia esimerkkejä kysyisitte. Niin veikkaus siitä, että mikä tulisi vastaukseksi, niin ainakin tuolla Yhdysvalloissa, kun on tehty vastaavaa tutkimusta, niin on todettu, että eri asiantuntijarooleissa työskentelevät ihmiset, niin noin kolmanneksen tietää siitä, mikä on tekoälyä ja mikä ei. Tarkoittaa siis se, että onko jokin ominaisuus, jokin palvelu, niin käyttääkö se tekoälyä vai ei. Niin he pystyvät noin kolmanneksen sanomaan niistä oikein. Eli kysymys siitä, mitä on tekoälyä, tunnistatko tekoälyn arjessasi, niin ei ole ihan helppo. Ei ole helppo tietää aika kaikkia näitä ominaisuuksia, mitä tässä pallossa on lueteltu, että hyödyntävätkö ne tekoälyä. Saatika sitten, jos mennään siihen kysymykseen, että no miten se tekoäly toimii, minkälaisia toimintaperiaatteita siinä on, miksi tekstitekoäly toimii niin kuin se toimii, miksi somealgoritmi toimii niin kuin se toimii, minkä takia vaikkapa yksi merkittävimmistä tekoälykehittäjistä on itse asiassa autovalmistaja Tesla. Minkä takia vaikka liikenteessä vaaditaan todella paljon tekoälyä, kun tehdään näitä autojen itseajavia ominaisuuksia. Niin ne ei ole mitenkään helppoja yksiselitteisiä asioita. Mutta kaikki oikeastaan kiteytyy siihen, että kun sinä ymmärrät sen, että se tekoälyn perusperiaatteiden ymmärtäminen on hyvin tärkeää, niin se avaa sulle sitä, että ymmärrät myös paremmin sitä, että no mikä siitä tekoälyä oikein on, missä sitä hyödynnetään. No sit voidaan mennä tämmöiselle syvemmälle tasolle, vähän tämmöistä filosofista pohdiskelua. Näitte sen videon siitä robotista, joka sen labyrintin ratkaisi. Niin oliko se älykäs? Oppiko se tietoa, jota tarvittiin sen pelin läpimenemiseen? Oliko sillä inhimillisiä piirteitä, ihmisen älykkyyden piirteitä? Niin tämä koko tekoälykeskustelu, koko tämä kaikki käsitteiden sotkeminen muu, niin aiheuttaa meidät kyllä aika paljon pohtimaan sitä, että mitä on älykkyys, voiko tekoäly oikeasti olla älykäs, voiko sillä olla tietoa, ja ehkä myös pohtimaan sitä, että ymmärretäänkö me, mitä on ihmisen älykkyys lopulta. Tunnetaanko me ihmisen toimintaperiaatteita hyvin? Voiko tämä tekoäly kumminkin paljastaa meille jotakin uutta myös vaikka ihmisen aivojen toiminnasta? No sitten myös tämä, että miten tekoäly oppii, miten se tekee päätöksiä. Ennen joulua oli paljon julkisuudessa, niin huuttiin tämmöisestä uudesta GU-oppimistavasta, joita tuo OpenAI-firma mahdollisesti tulevissa tekoälyissä hyödyntää. Ja sitä kautta oli paljon keskustelua siitä, että miten sitä tekoälyn pitäisi oppia, pystyykö se oppimaan itse, miten se tekee päätöksiä, kuinka paljon siihen on vaikutettu. Niin kaikki nämä kysymykset ovat hyvin ydintä siellä tekoälylukutaidossa. Ja kaikki ei aina ole oikeita vastauksia, kaikkiin ei välttämättä ole kovin paljon vaikkapa julkista tietoa, mutta se jo näiden aktiivinen pohtiminen on hyvin olennainen osa sitä tekoälylukutaitoa. Ja toki meillä on paljon myös tekoälylukutaitoa, siihen eettiseen ulottuvuuteen liittyy nämä uhkien ja mahdollisuuksien pohtiminen. Esimerkiksi sen pohtiminen, että millä tavalla niin minun oma käyttäytymiseni vaikkapa somessa, millä tavalla minun tietojeni jakaminen, voiko se muodostaa jonkun uhan minulle myöhemmin? Miten meidän pitäisi käsitellä kouluissa opiskelijoiden tietoja? Kaikki tämä on sitä tekoälylukutaidon tärkeitä kysymyksiä, jotka luo pohjaa semmoisille tulevaisuuden taidoille. Ja toki myös kaikki tämmöiset identiteetin varastamiset, deepfakeit, kaikki muut.
Yhdessä artikkelissa vähän aikaa sitten kuvailtiin sitä, että ei ole oikeastaan kovin iso muutos, jos ihmiset rupeavat epäilemään kuluttamaansa mediasisältöä, että onko se tekoälyn tuottamaa. Se ei ole vielä mullistava muutos, mutta mullistavampi muutos tulee olemaan se, kun ihmiset rupeavat epäilemään kaikkea oikeaa sisältöä tekoälyn tuottamaksi. Että murenee se loppukin luottamus siihen, että mikään ei voi olla totta. Tämä ei ainakaan ole totta. Ei varmasti käynyt näin. No sitten tämä tekoälylukutaito semmoisena kysymyksenä, että kenen tehtävä tämä on opettaa? Kuka tätä opettaa? Mun mielestä kaikkien pitäisi tätä opettaa. Kaikkien pitäisi omassa työssä, vaikkapa niissä hetkissä, kun tehdään organisaatiolinjauksia tai kaltaisia, niin huomioida tämä laajempi näkökulma. Mutta kuten tiedetään aikaisempina vuosina, niin me ollaan aika vaiheessa vielä siinäkin, että kuka opettaa vaikka digitaalisia taitoja lukiossa, perusopetuksessa, korkeakoulussa ja mitä ne digitaaliset taidot nyt on ja minkä aineen opettajan pitäisi käyttää mitäkin taitoja ja muuta. Mutta mä ajattelen niin, että tässä on tämmöinen alhaalta ylös näkökulma tähän lukutaitoon. Tässä on käytetty tämmöistä TPAC-kehystä, mihin on tuotu tämä tekoälylukutaito. Niin jos täällä näistä 3 osa-alueesta niin on jotakin sellaista, mikä on siinä sun työssä tai kollegan työssä oleellista, kuten vaikkapa täällä on pelillistäminen, täällä on jonkinlaiset palvelut, sovellukset, etiikka, yhteistyö, niin jos joku näistä löytyy sieltä omasta työstä normaalisti, niin silloin se on mun mielestä mahdollisuus, ikkunan näkökulma siihen, että sinä voit ja sinun pitäisi tuoda tätä tekoälyn lukutaidon näkökulmaa. Ja huomaatte ehkä, että tämä sisälsi pienen kompan, koska kyllä mä ainakin uskon, että ihan kaikkien aineiden opettajilla, niin nämä jossakin määrin tulee siellä näkyviin. Mutta tässä luokittelussani on, että mitä pitäisi opettaa teknologisesti, mitä pitäisi niin pedagogisia lähestymistapoja tehdä ja mitä se opetettava sisältö sitten on. Ja täällä on esimerkiksi just tämä tietoisuuden lisääminen, etiikka, 5 tällaista tekoälyn isoa ideaa. No miten näitä voidaan sitten opettaa? Miten me voidaan esimerkiksi näitä oppimisen kohteita, millaisia välineitä on, niin meillä on loppupeleissä aika paljon erilaisia välineitä. Nämä on ehkä pikkusen enemmän tuonne perusopetuksen näkökulmasta tehty tai luokiteltu, mutta täällä on esimerkiksi tämmöisiä, miten voidaan opettaa näitä laitepohjaisia tai sovelluspohjaisia tai tämmöisiä erilaisia AI-agentteja, ja miten voidaan sitten hyödyntää ilman digitaalisuutta. Ja ehkä tässä kohtaa selkeyttämisen, mun mielestä yksi opettaja sanoi syksyn koulutuksessa hyvin, että ei hänen tarvitse käyttää digitaalisia laitteita tekoälyn opettamiseen. Hän on keskustelun ja pohtimisen ammattilainen, niin riittää, että hän niihin tuo tätä tekoälyn näkökulmaa. Mä itsekin ajattelen, että jopa toisella asteella, korkea-asteellakin, niin aika iso osa tekoälyn lukutaidosta voidaan opettaa tämmöisillä ei-digitaalisten aktiviteettien avulla. Tärkeämpää ei ole se, että pääsevätkö ne opiskelijat käyttämään tekstitekoälyä, vaan se, että tuoko opettaja aktiivisesti tekoälyn näkökulmaa, tekoälyn lukutaidon näkökulmaa osaksi sitä kaikkea muuta tekemistä. Ja sitten meillä on onneksi siihen, jos haluaa digitaalisia välineitä tehdä, niin aika paljon erilaisia opetettavia koneita, kasvontunnistusjuttuja, ilmaisia kuvageneraattoreita, millä voidaan sitten tehdä näitä harjoituksia ja opetella niitä tekoälyn perusperiaatteita. Mutta se ei ole välttämättä kaikkien opettajien tehtävä, mutta tämä tämmöinen ei-digitaalisesti tekoälyn lukutaidon tuominen, niin on kaikkien tehtävä. No miten me sitten tiedetään, että onko meillä itsellämme tarpeeksi tekoälylukutaitoa hallussamme, tai miten me voitaisiin vaikka mitata, onko opiskelijoilla, niin nyt entistä enemmän kehitetään tämmöisiä erilaisia perinteisiä joko tietämystestejä tai tällaisia avoimiin kysymyksiin perustuvia kyselyitä tai jotakin muuta, miten mitataan sitä, että kuinka hyvin vaikka tunnistaa, onko jossakin tekoälyä. Ja ehkä nämä on sellaisia, että Suomessa aika vähän näistä vielä puhutaan tai käytetään, mutta toivon, että näin pikkuhiljaa tulee jotakin. Jonkin verran tehdään jo tutkimusta, missä tehdään näitä, mutta tulisi jotain vaikka
helppokäyttöisiä mittareita sinne opettajille, että kuinka hyvin me oikeasti ymmärrän vaikka tekoälylukutaidon ja eri osa-alueita siitä. No sitten tähän lopuksi, että no miten tämä tekoäly tulee vaikuttamaan meihin tulevaisuudessa, niin kuten tuossa alussa sanoin, niin muutos tulee olemaan iso, mutta ei ehkä ihan niin nopea kuin mediassa maalaillaan, että ajattelen, että 10 vuosissa niin tekoäly on mullistanut jo hyvin paljon asioita. Ne asiat voi olla esimerkiksi tällaisia, että me automatisoidaan tiettyjä tehtäviä, me ymmärretään ehkä paremmin identiteettiä ja dataa, tärkeyttä. Oppius, asiantuntijuus jollakin tasolla mullistuu. Tulee entistä enemmän tällaisia virtuaalitodellisuuksia, pelimaailmoja, joita voidaan luoda. Ja sitten miten tämä suuryritykset tapahtuu, mikä on vaikkapa OpenAI, joka nyt on paljon ollut näkyvillä, niin onko sitä olemassa 20 vuoden päästä, mikä sen rooli on? Mitä tapahtuu saavutettavuudelle, monikielisyyelle? No, vielä käytännöllisiä toimenpide-ehdotuksia, että miten sitä tekoälylukutaidon näkökulmaa voi siellä omassa työssä, omassa organisaatiossa korostaa ja tuoda näkyville. Niin ehkä ensimmäinen tällainen toimenpide-ehdotus, mikä kuulostaa vähän laajalta, niin on sen ymmärryksen lisääminen siitä, että on aika helppo perustella, että meillä on tällä hetkellä 5 perustaitoa, mitä tulevaisuudessa tarvitaan. Lukeminen, kirjoittaminen, peruslaskutoimitukset, digitaaliset taidot ja sitten tämä tekoälylukutaito. Tai on se sitten tekoälytoimijuus, jotakin tekoälyn ymmärtämiseen ja eettiseen pohdintaan liittyvää. Ja myös se, että sen korostaminen, että arvioiminen, luominen, niiden taksonomien ylempien tasojen tuominen mukaan siihen tekoälykeskusteluun, että ei olla pelkästään kuluttajia, vaan opetaan entistä enemmän tuottamaan, huomioimaan sitä etiikkaa. Ja siinä on monta eri näkökulmaa. Siinä on se näkökulma, että se auttaa meitä ymmärtämään paremmin, kun me itse rakennetaan, kokeiletaan niitä. Jotkut harvat opiskelijat ehkä joskus työkseen rupeaa näitä eri tekoälypalveluita tekemään. Ja ehkä jossain kohtaa päästään siihen, että Euroopassakin rupeaisi tapahtumaan enemmän teknologista kehitystä. No, täydennyskoulutus. Itse totta kai olen vähän puolueellinen sanomaan, kun saan palkkani siitä, että opettajia täydennyskoulutetaan. Mutta se on entistä isommassa roolissa. Entistä enemmän on tarvetta vaikka tälle tekoälylukutaidon käsitteiden selittämiselle, konkreettisille toimenpiteille, mitä voit siellä luokassa tehdä. Ja sitten myös semmoiset, ehkä tämä on enemmän pitkällä tähtäimellä, mutta entistä enemmän tullaan tarvitsemaan niitä toimintatapoja, malleja, miten me voidaan pedagogiikkaa muuttaa, käytäntöjä, miten me huomioidaan tietoturva, identiteetti, tämän kaltaiset asiat. Ja melkein pääsin esityksen loppuun ennen kuin tapahtui, että diaesitys jumahti, mutta hypätään tuota kautta. Ollaankin jo viimeisessä diassa. Tekoälylukutaidon näkökulmasta niin se, että huomioidaan ihmisyys, inhimilliset puolet niitä käytettäessä, kestävä kehitys, kestävä tulevaisuus. Mietitään, että mitkä on niitä oleellisia tulevaisuustaitoja. Ja mietitään pikkuhiljaa, että minkälaiseen tulevaisuuteen, minkälaisilla arvoilla halutaan niin tekoälyn käyttäjiä valmistella heitä siinä tehtävässä. Eli nämä on sellaiset näkökulmat, mitä ajattelen tämän tekoälylukutaidon lisäksi tai siihen sisältyen olisi hyvä huomioida. Mutta tässä kohtaa olen käynyt tämän pitkän vastauksen kysymykseen, mitä on tekoälylukutaito, ja hieman sivunnut kysymyksiä, mitä on tekoäly ja pitäisikö sittenkin puhua tekoälytoimijuudesta. Ja siellä katson nyt, mitä chattiin on kirjoitettu. Siellä on hyviä kommentteja siellä, että niin usein aliarvioidaan, mitä tapahtuu 20 vuodessa, ja sitten tuota käsitteiden problematiikkaa, että miten sisältääkö tuo lukutaidon käsite toimijuutta ja kirjoittamistaitoa vai ei. Ja se on semmoinen, mitä mun mielestä aika paljon tänäkin päivänä käydään sitä keskustelua.
Mutta tässä kohtaa minä kiitän tallenteen katsojia. Sieltä voisi laittaa tallenteen poikki ja voitaisiin ottaa toivottua vapaata keskustelua ja kommentointia aiheesta. Suuret kiitokset, Jukka. Tässä tuli kyllä todella paljon pohdittavaa ja myöskin sitä työsarkaa, mitä sitten tulevien vuosien aikana tehdään tuolla koulutuksen parissa sekä opettajien ammattitaidon ylläpitämisen parissa. Päätän tämän tallennettavan osuuden täältä tähän.